Morjesta huomenta, Ville. Huomenta, Jaska. Ollaan saatu aamupala niin kuin sullottua sisuksi. Kyllä, vielä pitäisi tää tiskit tehdä. Joo. Tässä. Aika sumppusena aukeaa tää aamu. Joo. Säännöstehän mun mielestä vähän ujosti lupaili meille aurinkoa tälle päivälle, mutta ei se nyt ainakaan vielä näytä siltä. Ei vielä. Itse asiassa mä tuossa katoin, että aamupäivä on tämmöistä sumusta. Joo. Toivottavasti se siitä vähän aukeisi, että sitten nähdään korvatunturikin. Kyllä, joo. Joo, se näkyy siinä matkalla muistaakseni kuitenkin, jos vaan nyt sitten on näkyvyyttä siitä. Niin. Mitäs nukuit? Oikein hyvin. Kyllähän se tuollaiseen 90 kilometrin jälkeen niin väsyttää ihan sopivasti. Ja kun päästiin vielä saunaan sitten. Niin... Ai. Aika luksusta, siis todella luksusta. On. Päästä saunaan ja uimaan. Kyllä. Jokivesi oli raikasta ja märkää. Just näin. No. Päivän suunnitelmiinhan meillä kuuluu, että me tosissaan ajellaan tästä. Suurin piirtein 6 kilometriä ajellaan ja sitten jätetään fillarit Kuusenpersiiseen ja patikoidaan loppu, koska sinne korvatunturista loppupätkää ei saa polkea. Ja huomio tähän väliin myös se, että kun tuonne rajapintaan menee, niin se tarvii erikseen luvan, että sinne saa mennä. Joo, rajavyöhykelupa. Rajan nettisivuilla on hyvinkin selkeät ohjeet hakea se. Ja se on tosi easy, vähän niin kuin ilmoitusluontoinen asia. Joo. Mutta me jatketaan tästä matkaa. Kohta pakataan pyörät päälle ja hoidetaan tiskit ja sammutetaan notskia. Lähdetään sitten kohti sumuisia vuoria. Kyllä. Joten palataan polun päältä. Se on moro. Moi. Hei, päästiin perille kurvaamaan. Joo. Ensimmäinen pitstoppi. Eka pitstoppi. Sitten jätetään pyörät tähän ja lähdetään kävelemään korvatunturiin. Mikäs mestä täällä? Rakitsanojan kammi. Joo. Tosi nätillä paikalla. Pienen tämmöisen mäen laella tässä. Ja pitää vähän vilkaista tuonne kammiin sisäänkin, että miltä näyttää. Aikaista hidasta 6 kilsaa. Joo, ei se ollut ihan mitään semmoista flow-neulaspaanaa. ei. Oli myös kivikkoa. Joo. Kyllä, oli kivikkoa ja juurakkoa, mutta oli siinä paikoin, niin kuin varsinkin se alkupätkä, niin kuin tosi helppoa. Oli. Joo, kyllähän se silleen ihan lepposasti tuli. Joo, kyllä. Mutta hitaasti. Joo, tuossa tänne ajellessani pari mönkkäriä ajoi meidän ohi pelastuslaitoksen. Joo. Mönkkäriä ja hakivat täältä haavoittuneen. Oli pyörällä kaatunut ja kylkensä loukannut. Niin juteltiin vähän niiden kanssa. Joo, siinä tuli ilmi justiinsa, että vasteaika esimerkiksi tähän Rakitsanojan kammille on 3 tuntia pelastuksella, että ellei tietenkin kopteri nyt sitten ole hälytetty paikalle. Mutta just mitä aikaisemminkin puhuttiin omavaraisuudesta ja tämmöisestä, niin ensiapukamat ja tietysti, että osaa myös käyttää niitä. Joo, ja semmoinen niin kuin varovaisuus täällä poluilla, että ei lähde niin kuin turhaan rehkimään ja ylittämään itteensä täällä. Et mieluummin hyppää fillarin päältä pois ja taluttaa vaikeimmat kohdat, koska apu on kaukana. Ja sitten sitä hankaloittaa se, että aina ei ole sitä kuuluvuutta puhelimessa. Kyllä.
Kyllä. Se on niin kuin, kannattaa pitää mielessä. Turvallisuus ennen kaikkea. Kyllä. Hei, mutta välpätähän me kamoja. Joo. Otetaan kaikki tarvittavat reppuun mukaan ja lähdetään patikalle. Kyllä. Jes, tehdään näin. Moi. No niin, varovasti. Joo. Kuinka löytyy? Löytyy. Kuinka menee? Oikein hyvin. Se on tämmönen loppuvastus tässä. Joo, vähän tämmöstä mäentynkää tähän loppuun. Joo. Piti ottaa hattua pois, meinaa vähän. Alkaa hiki ukon parasta valuu. Mut kohta huipulla. Kyllä. Toivottavasti siellä vähän tuulis. Kyllä niin kuin sielu ja silmä lepää. Kyllä. On tää niinku, maisema on jotenkin niin hieno. Ei olisi jotenkaan uskonut, kun ei tänne niin älytöntä nousua tehty. Jotenkin uskomatonta, että täältä sitten aukeaa kumminkin näin niin kuin älytön maisema. Ihan kuin oltaisiin niin kuin korkeammallakin. Kuinka korkea tää Korvatunturi? 400, jotain alle 500 on. Joo. Ja sehän on nimenomaan toi korkein kohta sitten. Joo. Ihan rivakasti käveltiin tänne. Oli jotenkin tosi hyvä fiilis kävellä. Joo. Ja se on kyllä nopeata polkua kuitenkin. Joo. Meillä oli ensiksi niin kuin vähän jonkin sortin ajatus, että me oltaisiin jatkettu vielä pyörillä ja tultu siihen niin kuin rajavyöhykkeen reunaan, mihin saa ajaa. Kyllä. Ja sitten kävelty siitä, mutta sitten me tultiin toisiin aatoksiin ja käveltiin sitten koko matka. Joo, ja se oli varmaan ihan hyvä päätös. Joo. Kyllä varmaan toi menee kävellen loppujen lopuksi kuitenkin nopeammin. Joo, kyllä. Joo, eri asia tietenkin, jos on maastopyörä alla, mutta ei tuommoisella gravelilla laukut selässä, niin mitään järkeä ollut. Hyvä päätös. Oli. Ja tästähän ei pitkään matkaa saa sitten tonne päin kävelläkään.
Joo, ei. Tossahan on ihan tuossa vieressä on tommosia aurauskeppejä, minkä yli ei sitten saa mennäkään. Että tää on tavallaan se kaukaisin piste sitten, joo. mihin saa mennä. Että ihan Korvatunturin huipullehan ei saa sitten mennä. Joo. Sitä saa ihastella vaan etäältä. Kyllä. Täältähän sitä on mukava ihastella. Tämä on hyvin erinäköinen huippu verrattuna niin kuin muihin Suomen tuntureihin. Joo, kun se on tommonen niin kuin terävä hammas. Jep. Se on hieno. Tässä se oli aika niin kuin unohtumaton paikka niin kuin syödä lounas. Oli, joo. Niin kuin aikamoinen maisematerassi. Ja keli aukesi meille vielä. Sininen taivas. Joo. Saattaa olla, mutta että tuosta taustalta kuuluu vähän niin kuin työkoneiden ääniä. Että meillä vähän tämä äänimaisema ei ole niin autenttinen kuin se voisi olla, mutta tänne just ollaan rakennettu uusi tupa. Joo, uusi päivätupa ja uusi huussi on tulossa. Joo. Ilmeisesti oliko, että kahden viikon sisällä olisi niin valmista, että sitten se on auki yleisölle. Joo. Hienoa vielä toi vanha tupakin on tuossa pystyssä, että se on varmaan semmoinen 24. Kyllä, just näin. Mutta siellä on hienoa vanhaa rekvisiittaa seinillä vielä, mitä siinä on vuosien saatossa kertynyt. Kyllä. Se on tosi tunnelmallinen. On tää hieno paikka, kannattaa tulla. Kyllä. Vaikka on vähän Taipaleen takana. 10 kilometriä. Joo, 10 kilsaa se taisi olla se kävelymatka. Joo. Mitäs vielä? Noin. Ei kai tässä. Me kerätään kimpsut ja kampsut kasaan ja lähdetään talsimaan takaisinpäin. Joo, lähdetään takaisin ja sitten jatketaan vielä pyöräilyä jonkin matkaa. Sitten mennään Kemihaaraa takaisin ja siitä muutaman kilsa olisi ajatus. Päästään vielä Satulaankin tänne. Kyllä. Mahtavaa. Joten jatketaan Taipaleelta. Näihin kuvia, näihin tunne.
Korvatuturin booktrack. Onneksi toi tuli niinku kameralla. Sattuu kankkuun vähän. Tuli kameralla. Joo. Ai. No nyt on komea paikka. Ai. Olihan vaan päivä. Oli. Olihan vaan päivä. Pitkä päivä. Joo. Korvatunturilta jatkettiin matkaa. Ja siinähän meillä oli se 10 vielä kävelyä ja sitten päästiin pyörien selkään. Joo, lähdettiin pyöräilemään Rakitsanojalta Vieriharjun ja Kemihaaran kautta ja nyt päädyttiin tänne Seitajoen tulipaikalle. Joo. Et siitä tuli 20 kilsaa pyöräilyä vielä sitten Joo. kävelyn jälkeen. Kyllä. Joo. Kyllähän nämä pari päivää on niin kuin tuonne UK-puiston syövereihin ollut kyllä todella mielenkiintoiset. Ja paikoin meni vähän niin kuin maastopyöräilyn puolelle. Joo, meni. Et kyllä niin kuin aika haastavaa uraa ajoittain. Mutta oli siellä niin kuin hyvin ajettavaa, rullaavaa neulaspolkua. Ja sittenhän on tosi hienoja ne niin kuin metallipitkokset. Sitten sai niin kuin vauhtiin hurmaa niissä. On joo. Se leveyttä riitti. Kyllä, ja niissä pystyy nyt huoletta ajamaan pyöräleitä rippeletä, että rengas on jonkun pitkospuiden välissä tai näin, niin se on turvallista. Kyllä. Tosi hyvin niitä on ennallistettu, tehty uusia. Muutama pätkä siellä oli, missä oli vielä niitä vanhoja pitkoksia. Niin oli. Ne on kyllä nostalgisia, mutta vaarallisia. Niin, kyllä. Joo, mutta jos sinne aikoo lähteä, niin kannattaa ottaa huomioon, että siellä on haastavia paikkoja pyöräiltäväksi. Joo, se reitti on aika semmoinen, sanotaan, että jos olisi niin kuin, ei olisi laukkuja ja olisi kunnon maastopyörä alla, niin sehän olisi todella hieno reitti. Mutta sanotaan tälleen bikepackin pyörällä, niin ottakaa rauhassa. Joo, kyllä. Oot ihan oikeassa, Ville, tossa kyllä. Mutta täällä kello alkaa raksuttaa 11. Mä sain just riippumaton tonne puiden väliin ja Ville meinaa vetää pitualteen tähän laavun syövereihin. Ja me hypätään seuraavaksi Unten maille. Joten jatketaan huomenna retken vääntämistä. Koko päivä pyörän satulassa. Jep. Huomiseen. Hyvää yötä. Otetaan vielä.
Oishan siinä tossu kasvu. Tasasta. Aika vaireen hymy vetää naamalle pienen. Tämmönen loppusuora.